Ja nyt alkaa olla sitten, niin kuin voisiko sanoa, loppusuoran paikka. Vielä mistä muista NATO-maista todennäköisesti näitä joukkoja sitten tulisi? No mä en lähde nyt julkisesti sitä vielä käymään sitä keskustelua. Me ensin tehdään siis suunnitelma siitä, että siis rautalangasta väännettynä, että kun kaikilla muilla Itä-Euroopan mailla, Venäjän rajamailla on pysyviä NATO-maiden taisteluosastoja pysyvästi. Me emme hae pysyviä joukkoja, vaan me haetaan sellaista tilannetta, että tunnelma kiristyy. Ei vielä siis ole mitään sotilaallista toimintaa, mutta tunnelma kiristyy, niin sellaisessa tilanteessa me voidaan myös hankkia merkittävästi sellaista pysyvää harjoitusjoukkotoimintaa laaja-alaisesti Suomeen. Eli vähän räätälöity läsnäolomalli Suomeen. Ja tälle tarvitaan nyt hyväksyntä.